Porvoon Kokonniemessä mulla harjoittelemassa enduro, ei kun mihin. Alamäkipyöräilykilpailuihin Jyväskylän Laajavuoreen, koska täällä on otolliset olosuhteet siihen ja aika samantyyppistä rataa. Saa vähän sitä tuntumaa. Onks mitään tietoa Laajavuoren tulevasta radasta? Ei oo, sitä ei vissiin tehty vielä. Ei tiedä. Ylhäältä alas todennäköisesti mutkaa matkalla. Droppi hyppyy hiekka pohjaa. Mites tommonen nyt kun on viime aikoina harrasteltu enemmän tuota enduroa, niin mites lajinvaihto onnistuu vanhalta alamäki konkarilta? Mä veikkaan, että se onnistuu itse asiassa hyvin. Vähän mietin tuossa että pyörä niin sanotusti modaamista, mutta mä en tiedä, onko se jaksaks mä ryhtyä siihen hommaan. Mutta kyllä mä uskon, että se onnistuu ajaa tavallaan niin kuin samaa vauhtia. Se on vähän niin kuin enduro 1 EK. Ehkä vähän hitaammin kuin endurossa ajaa. Sitten menee turvallisesti. Mitäs, onko sun mitään ajatuksia siitä, että on muutama ensikertalainen ilmeisesti? Tai ainakin yksi jääskeläinen. No jääskeläinen saattaa voittaa koko homman, mutta kyllä mä sanoin, että kyllä se on toivottavasti nyt keli olisi parempi kuin Sappeella, niin olisi niinku Sappeen leiriviikon loppupotenssiin 8. Että sellainen kiva auringonpaiste, vähän kävis lammessa uimassa, kokkailis, kävis ajennomassa vähän se. Tai olisi vaikka muitakin pätkiä kuin sitä DH-palaa. Eli mukava, kaiken puolin mukava viikonlopputulos. On. Kyllä mä sanoin, että siinä jopa niin kuin endurossa se taisi olla silleen, että 20% oli enduroa ja loput oli sitten leirielämää, niin mä sanoin, että kun siinä on yksi rata ainoastaan, mitä tarvii treenata, niin ei tiedä vaikka pienennisi se prosentti. 5. Mutta sen näkee sitten. Kunhan nyt ei vaan satas koko viikonloppu. Eikä se käy nyt haittaa sen edes. Kiva, kun olisi lämmin. Suomen kesä parhaimmillaan ja tää on varmaan hienoin tapa nauttia siitä. Mitä se tekee mikä se on? Onko toi gettomasa tuolta kortepohjasta? Kuka on gettomasa? Se on semmonen... Missä on kortepohja? Tossa oli kortepohjan kyltti ja gettomasa on räppäri. En tiedä, Tippatea on Itä-Helsingistä. Eikö Tippatea ole Turusta? Eikö paperitee? En mä tiedä. Mä oon aina räppäri, en kun tiedä. No jotain kärpäsen tyyppisiä. No joo. Mites Tomi Lampinen, me ollaan tultu nyt... Mitä sä naurat? Nauran tälle tilanteelle. Me ollaan tultu nyt Laajavuoreen. Huomenna olisi DH-kisat. Mites leiripaikka? No se on vähän nyt avoin vielä, koska tässä on sitä tasasta. Tietenkin tää parkkipaikka... No en mä tiedä. Eiks tässä nyt... Tää on varmaan ainoa. Mutta on vähän nihkeä laittaa parkkipaikalle teltta.
vähän johonkin syrjempään. Mä en tiedä, olisiko tuolla ylempänä. Ylempänä tai sitten tosta menee kans tie ylös. Sinne mäkihyppy monttuu. Voisko se olla hyvä? Mä en tiedä. Pitäisikö se käydä kattoon nyt ennen kuin ne tulee sieltä? Kato, tosta menee ylös tie. Se menee tossa. Ja sit siellä on se mäkihyppy monttu. Miten me päästään uimaan sit? Sitten on lyhyt alamäki. Tai sit siinä on se lähde vauhdinotto siihen hyppyriin. Ai niin, onko se se... Oh. Kova. Se on vähän kiva. Kiva iltapuoli. Onkin Bronssoni tuolta järvenpohjasta. Täällä on ihan helvetesti jotain hyttösiä. Tai kärpäsiä. Kun me ollaan nyt tuolla. Hikipolku 12 näköjään. Hikipolku? Joo. Niin sit jos me lähdetään tota tietä ylöspäin, niin se tulee johonkin parkkipaikan näköiselle. Ja se on mun mielestä siinä vähän ylempänä ja siinä vieressä on se mäkihyppy. Eli periaatteessa me oltais niinku maalialueen vieressä, mistä on alamäki hissille ja alamäki, lyhyt matka alamäkeen uimaan. No voiko siellä leiriytyä? No siis, tää on Googlen satelliittikuva, että tässä nyt ei kerrota leiripaikasta, mutta ei tässä nyt toisaat kielletäkään. Mistä ne meni sinne? En mä tiedä. Jotenkin tossa kun me käytiin tossa S:llä, niin tiedätkö, Leijalli semmonen fiilis ilmassa, että tänä yönä tulee pala kumi täällä kaupungissa. Jokainen asfaltti vedetään. Tää on ainoa niin, asfaltti täällä. 24.00, niin kaikki Jyväskylän jenkkiautot, että kokoontuu tähän suoralle, niin ottaa jotain vetoja. Ei se mitään. Mulla on korvat ulvan mukaan. Munkin pitäis. Se on kova, että mä mä ajattelin, että himassa, että mä otan vähän kevyemmän pakkauksen mukaan. Että mä ainoat kengät, mitkä otin mukaan, niin kroksit. Sit Janne oli silleen, että aamulla pitää kävellä sitä rataa, että track walk. Onko sulla ajokenkiä mukaan? No on mulla ajokengät, mutta mä laittaa vaan urheilumoodiin nää kroksit. Eli läpä. Ihan Siinähän kallio on heti sen. Maaperätutkimus. No tossa mun. Tossa on. Tää on frisbeegon väylä. Se on se tiili. Me emme tiedä nyt korjan tossa. Se on varmaan tuolla jossain on tiili. Tuolla ainakin yksi kori tai joku niin. Jos Mikko Jääskeläinen, miltä tuntuu tää leiripaikan etsintä? Ihan hirveetä. Tää on ihan kammottava stressaava tilanne joka kerta. Et ei, vaikka nyt niinku laji on vaihtunut, sä oot ensimmäistä kertaa DH-kisoissa, joo, niin jotenkin, onks tunnelmat erilaiset tän suhteen? En mä tiedä. Mä oon tosi ahdistunut tästä tilanteesta. Mut ei tästä hyvä puoli, päivän valoa riittää ja tässä on vielä 30 astetta lämmin puolilla töin ja tässä on hyvä vähän kierrellä ja katsoa. Ja huomenna minuutin veto. Niin ja huomenna pitää jaksaa se 25 sekuntia, niin eiköhän sen nyt jaksa. Kertaa kaksi. Vapaa pudotus. Ei se ole pakollinen. Toinen lasketaan vaan. No, vapaa pudotus. Vapaa pudotus, 20 sekuntia. Stand-up johdataan. Ei tää saa mitään keppiä. Se on ohkaisempi. No ei se on niinku... Se on toinen pään seukkoa. Toi aika ryteikältä näyttää tossa. Kaadot on hyvät. Tossa on pari akkaraakin. Tossa kyllä.
kyllä mä sanon, eikö tähän nyt saa jonkun? Mut ei tää nyt, siis tää ei oo niinku pehmeä. Lampin on freesin näkönen. Pehmeä tai tällainen. Nuoren näkönen. Oot leikannut tukan kautta. Siis sappeen jälkeen laittaa. Joo, niin paljon. Ihan niinku jotenkin, ihan super freesin näkönen. Niin. Mut eiköhän sekin taas sunnuntai. Sunnuntai tuli 20 kiloa lisää, kauheet turvat. Mennään siihen hotelliin tossa. Niin se olisi tietty yksi. Roudat tänne teltat ja kepit ja kaikki. Oh, motherfucker. Mut siis alamäkipyöräilyhän on vähän semmoista niinku fiinimpää hommaa. Mut on sen tylsä istu sisällä. Mennään hotelliin. Miten tylsä olla sisällä? Kaikkea. Maksa. Mulla on luottokortti. Firman luottokortti. Alapellin luottokortti. Niin. Mitä helvettiä? Miksi me voitais kerrankin nauttia hei ja mennä hotelliin? Lampistukseen selkeästi kiinni. Speedot jalkaa ja allas osastolle vaan. Tää on, hei, tää ei oo mitään enduroa nyt, tää ei oo mitään askeettista paskaa, vaan tää on niinku formula. Pyöräilyformula. Tää on niinku... Tää on tyylikäs. Sulla on tyylikäs keppi. Kato uskottu. Missä ne ruuat tää? Aula. Aula mikros. Mikä on nyt ohjelman numero? Kepukkatesti. Mitä kepukkatesti tarkoittaa? Joku on yrittänyt salakulle tätä huumea. Tää paikka. Kepukkatesti on... Täällä on muuta. Isoisä vuosi. Pullottaa. Kepukkatesti tarkoittaa sitä, että testataan, että uppoaks keppi tähän maahan. Ennen kuin ruvetaan mitään pysyvämpää rakennetta valaa tähän. Ruvetaan rakentamaan mitään. Nyt tuli eka gram. Kun suonen. Mistä se tuli? No varmaan Jari Pekalta. Pohje teki sen verran hommia tuossa. Mikä tää on? Tää on jotain. Sehän meni jo melkein sentti. No, mikä mitäs tuomari? Et hakkaa kivellä, niin mä näen. Kokeile kivellä. Kokeile kivellä. Eiks tää riitä? Muuteltta ei tarvi yhtään keppiä. Teillä on niin hienot noin pro-teltat. No ihan jäätävän huonoja nää kepit myös. Kokeillaan vähän eri kohti. Mikä kerro? Kokeillaan tää on ihan tuli kuuma tää kivi. Voidaan tää saura. Voidaan tää saura jonkun teltas. Kato, kokeile sinne heiviin. Kivellä mene. Kokeile sinne heiviin. Noni. Morjes. Pyöräällä kivellä. Kuuluisa pyörää kivi. Kato nyt. Sinnekin rupes. Mä kadotin. Ei tässä ole mitään ongelmaa. Joo, tähän vaan. Mikäs Tomi Lampinen lerpakka tuomio? Eiks tää ole ihan hyvä? Tää voi kyllä joku... Tähän... Laitaaks me niinku... Simano... Tähän etualalle ja joo. Sitten leiri tavallaan näkyy taakse. Näkyy logo tohon tielle. Markkina-arvo ihan järkyttävä tossa. Joku saadaan joku jenkkiauto harrassa ja siirtyy pyöräilyyn. Mikko Jääskeläinen, minkälainen kokemus pohja sulla on tähän alamäkipyöräilyyn? Mä oon kattonut nyt Alex Rankin jotain 2007 Maribor-pätkiin. Eli siis, onks näin, että huomenna on sun ensimmäiset kisat? Oh, on huomenna ekat kisat ja ylipäätänsä niin kuin mä sanoin, niin bike parkkiin mä kävin aina kerran toissa kesänä Koksus. Tunnin Markukaan. Sitten tietysti Ruotsissa. Minkälaisin tunnelmiin sit huomiseen? Mä oon ihan tosi ahdistunut kyllä siitä koko huomisesta. Pelaan jäljittää sikana. Mikäs tää ruutu täällä? Lampinen vaan nauraa. Lampinen. Kyllähän sä oot ajanut... Lampinen pääsee pesee selkää vihdoin. Sä oot ajanut kuitenkin yhtä sun toista. No jotain Sipoon korpea ympäri. Keväällä. Semmosta ihan läpimärkää semmosta niinku suon pohjaa tasaisella. Niin jos tuolla on semmoista huomenna, niin sitten mä oon kyllä kovin. Mites toi
kalusto. Sä oot nyt varustautunut sitten alamäkipyöräilykilpailuun. No joo. Sekin on itse asiassa vähän kiusallinen aihe nyt jotenkin. Kun... Siitä pitäisi tehdä joku linjaus, miten näistä nyt voidaan... Siis mikä pyörä... Tässä menee nyt intressejä. Minkälainen pyörä sulla on nyt mukana? No siinä on edessä niitä nappuloita ja ne kepit. Joo. Mut takana ei. Takana ei ole nappuloita. Eikä keppiä. Eli vartijafirma tuli. Oot se nyt niinku jäykkäperä rungon liikenteessä? Joo, on. Alumiinisella jäykkäperä. Onpa tosi yllättävää, että tästä mahtuu. Tää arvottiin, että mahtuu kai. Mut niin. Niin jotenkin sekin, mutta en mä tiedä. On se varmaan maastokykyisempi uusi lempisana kuin se Bronsoni kuitenkin. Ja se Bronsoni siis on ihan, se on pesemättä kotona. Kaikki se etulaatta on kiinni siinä. Mikä tässä takana on laakerit? No tuskin nyt ainakaan paremmat on kuin siellä. Silloin siellä leirissä. En mä usko, että ne... Hyvin hengittävä. Toi kyllä rullaa ihan hyvin. Sekin tavallaan on niinku nyt vaan huono. Sitä ei yhtään huolettu. Pitäisikö se ottaa? Mä oon kaksi kertaa tuolla. Mut pitäisikö se ottaa ihan laakerit auki ja katsoa, että onko siellä mitään ylimääräisiä tiivistä? Niin. Ei kun niin, kisaa huomenna. Mä koko ajan muistan, että se on niin enduromies, että muistan, että se on sunnuntai. Aamulla on vielä aikaa. Viidät herää, niin se on avataan neljä, se aamu. Neljä tuntia ennen. Laitetaan aamuun se aamu. Mut joo, en oo kyllä hirveesti tuolla pyörällä ajanut. Ihan pari, oikeastaan 2 tuntia semmoista polkua vaan. Mut aika tota semmonen perus jäykkäperä. Joustaa edes, mut takaa ei. Mut kai se menee, kun nojaa vaan taaksepäin. Koko ajan vaan. Mikä ongelma? Siellä on niin helvetin epätasaisia. Tässä. Niin. Ei tässä on mikään ongelma. No miksi sä siirsit telttaa? Eikö siis kato, kun jos tuolla on kerran itä, niin kuin mulla nyt valaistiin tuolla, niin tässä on pikkasen... Mistä meidän sohva tulee? Varjoa. Casting call. Sehän auttaa varmaan niin kuin aamu 2, aamu 4, mutta... Eli tunnin päästä alkaa jo auttaa. Rupee pikkuhiljaa jo sarastaa. Aamu valkena. Taivas repee. Mut eipä Veikokaan oo, ei sulkaan nyt ihan pitkusti yön alla DHK. Nää meni tänne ihan niin sormin päin. No. Etkö sä oo kumminkin ajanut DHK-kisoon joskus? Vaan jo sitten. Niin ulvasohva. Mä ajoin viimeks DHK-kilpailua. Se oli ensimmäistä kertaa myös. Siis sä oot ajanut yhden DHK-kisan joskus? Joo. Joskus 2003. Se oli tuolla etelässä, Tallinnassa, Virossa. Lähettiin kavereitten kanssa sinne motelliin. Ja... Se vessahan oli semmonen, että siellä oli vaan tota reikä maas, lattias. Ei siellä ollut niinku... Kamala kuulla. Joo. Tultiin siihen motelliin eteen, siinä oli niinku sortumavaara. Semmoinen niinku aita edessä ja mietit, onko tämä niinku oikea paikka. Siellä me yövyttiin ja... Mitäs kisa meni? Kisa meni tosi hyvin. Oliko siellä joku mäki? Oli mäki, se oli jonkun semmoisen hiihto... Vähän niinku täällä Jyväskylässä on joku hiihto, tämmönen hyppymäki. Mäkihyppytornin vieressä oli se tapahtuma. Ja... Osa kilpailu downhill, ajanottoja. Oliko siinä kanssa joku 2 laskua ja rata oli joku... Hyvä, se olisi me ollut minuuttia. Oho, pitkä. Mut sellaista niinku kangasmetsää ja mutkii sinne tänne ja trukkilaavoista tai hyppyy. Onko tää Malmikartan? Joo, siis, joo, just niinku vanha Malmikartan skabailu. Niin. Oh. Hack to flat niinku koko aika. Mites tulokselle? Mä olin niinku ensimmäinen. Siis sä voitit sen kisan? Joo.
Hotel Identity Dr. Jekyll alumiini semmoinen kasa 24 tuumaa silkkijalkoja. Oliko sliksit renkaat? Ei. High rollerit oli punaisel viivalla. Mites tota aika sliksit? Oi! Hyvä. Siellä oli joku kivi, kun meni polvillään sinne, niin se ampui tonne. Mites tota, minkälaisilla fiiliksillä huomiseen kisaa? Ei, mennään tutustua tohon Laajavuoreen. Mä oon ollut viimeksi täällä joskus 2002. Vielä aika. 2002-2003. Silloin oltiin tota kavereitten kanssa täällä kokeilemaan 4X-kilpaa. Ja ne, siis sekin meni ihan penki alle. Tultiin ekspressbussilla tuolta alaikäisille. Aika hiostava tää matsku. Ambulanssilla tuo lähimpään. Yksi kaveri meni siihen. Ja mistä toinen? Toi, no, kolmas lähti sit megatsoon ja ampui jotain laaseria. Ja mä sit niinku ihmettelin, että mitäs mä voisin tehdä. Mä menin sit kattoo, miten se toinen kaveri leikkaussalissa voi. Ja oli ihan niinku aineessa siellä. Ja ei tiedä, miten pääsee kotiin ja miten kauan menee vielä täällä. Ja kyllä me lähdettiin iltabussilla sit kotio. Aine. Semmonen kokemus mulla on tästä Laajavuoresta. En mä pysty kuvittelemaan, mistä tuo menee joku DH-pätkä. Mut sen mä vaan näin, kun kaveri lensi tota ekalla harjoituslaskulla ekois pateista, niin solari poikki sinne jorpakkoon. Sit lähetään niinku parantaa. Niin. Et niinku 10 metriä tavoite. Vapaa pudotus. Se on se sanonta. Ja sit on niinku kauhean odotus. Tänään jonne DH-ta. Pitkästä aikaa. Sä oot tehnyt tätä ennenkin joskus. Joo. Onhan tuttu laji. Minkälainen alamäki kisahistoria sulla on? Olisiko ollut 2006 tai 2007. Kävi ajaa jonkun Kalpalinna. Joo, Kalpalinna. Mä en muista. Mut sit 2006 itse asiassa taisi olla ensimmäinen kisa Hyvinkään Sveitsissä, minkä mä ajoin. Mut tota, silloin mä olin ihan noviisi tässä lajissa ja mä tein sellaista todella amatöörimäisen virheen, kun mulla meni heti lähdössä ketju poikki. Oh. Se jumiutui sinne tota ohjuriin ja kampien väliin. Niin mä en uskaltanut jatkaa. Mä keskeytin. Et sitä ei nyt silleen lasketa. Et rullan. Onhan sen jälkeen on tullut podiumsijoituksia. Ai on? Joo. Tornarista on napannut hopeamitalin. Tota, ei mitään ollutkaan kaksi osallistujaa, mutta tota, se oli kyllä hienoa nousta sinne podiumille. Taisin nousta vielä väärälle puolelle sitä ykköspytinkin. Tomi Lampinen, mites kisapäivän aikataulu? Tai itse asiassa lähdetäänkö eilis illan aikataulusta? Lepoaika, monelta alkoi. Olisiko se ollut siinä, mitä se oli, kahden? Jos sanoit kahden ja kolmen välissä, niin se on varmaan aika lähellä oikeuden. Joo, ja mites kisapäivä aikataulu? Paljon kasilta herätys, eli siitä tulee 5-6 tuntia.
sehän riittää yleensä. Kyllä. Nyt on itse asiassa vartti jo kävelty rataa. Ja muuta aikataulua mä en itse asiassa tiedä. Miltä vaikuttaako paha rata? No mun mielestä se vaikuttaa siis... On se nyt sanallinen ratakuvaus jo kuultu, että siellä oli yksi hyppyri, mutta ei muuta. Oliks hyppyri tapahtunut jo jotain eilen? Siellä oli joku käsi oli mennyt ja jostain reisivaltimosta. Mikä reisiluu? Reisiluu ja solari. Mm. Siis vaikuttaa hyvältä. Mut käydään kohta kävelee ja sittenhän se näkee tarkemmin. Reisiluu. Mut edelleen se... Kyllä tää mun mielestä tää leirielämä on niinku tässä... Mites jääskeläinen tää aikataulu? No kuulemma... Mua nyt odotetaan. Ois pitänyt olla ajat sit tuo rinteessä. Nyt mun loppu vielä kaasukin. Pitäis tehdä puuroa. Ja nyt sitten tämmöstä kylmää raakaa. Vähän pähkinöitä ja sitten tota... Niin. Syön tän tästä ja... Silleen. Niin. Katsotaan sit lisää. Jos keretään. Renkaat pitäis vaihtaa. Joku mennään. Joo, mä otan safkat mukaan. Mä laitan mun kahvikupin piiloon. Löydettiin oikein firma. Tää on nyt paha, kun täällä on näitä eri yritysten näitä nauhoja tuolla. Tossakin menettiin äsken lähteä Funduro pääsponsorin matkaa. Pitää muistaa siinä niin kuin laskussakin sit katsoa aina firma tarkkaan, mitä siimaa seuraa. Se voi olla, että täällä on jotain motonettia tai jotain. Tosi jyrkän näköistä. Pyykkilauta, mut se on vaan aika syviä noin. Ja sit pitäis tänne. Onks tääkin sisään? No joo, mut siis tuolla on ehkä se rajoittava tekijä jotenkin sille vauhdille. Miten tämmöstä ajat? No siis... Tuut 60 tuolta ja sit koetat saada pysähtyä tuon mutkaan. Tai siis jotenkin kääntää. Pitäis toi niinku käyttää rengas joka välissä. Niinku tuo pohja. Varmaan kande yrittää pitää ne renkaat tässä pinnalla. Ei kai tosta tehdä mitään, toi on niinku portaa siihen. Mm. Portaa ihan. Mm. Mä luulen, että tästä täytyy alkaa polkea. Voi niinku vauhti loppuu. Se on nyt ihan hirveen käytetyn näkösi, ei oo. Ei tuotu maata. Jotenkin tiedätkö sille HT:lla, niin on ihan sika hankala laskea, että mitä tapahtuu, kun ajaa tähän kovaa. Mihin se niinku, mihin ne vektorit osoittaa sitten? No siis todennäköisesti toka vikas tango yli ja sitten se, että ehdit saamaan kepistä kiinni ennen kuin sä syöksyt. Tavallaan kun se, jos sä tuut täältä nyt 70. Joo, okei. Kasima niinku imasee, tanko imasee tässä. Eli rengas menee niinku sille, eturengas menee tällä siististi. Mut miten se takarengas tässä kohdassa, kun se osuu tohon ekaan pattiin? Eikä jousta yhtä. Eli se lämää todennäköisesti tässä perään niinku ihan pystyy. Ja keula menee tässä jo pohjaan. Nyt pääsee ylös sieltä takaisin. Eli keula menee koko ajan niin syvemmälle, ja takapää menee niin kuin ylemmäs koko, joka patilla. Kai. Kokeilemaan se. Ekat kolme pattia menee helposti, noin vikat kaksi on vähän silleen. Jäykkäperällä. Mun jäykkäperällä, että ne on varmaan aika perseen. Kiitos, kannustu. Ja sit tää pitää hypätä niinku... Ländiin. Mut se pitää tulla pikkasen niinku periaatteessa niinku... Vinossa. Koska muuten... Ländää tonne puskaan, ajaa niinku puskaan. Sitten ajaa tuon tornin seinään. Eli. Ihan no täysin. Periaatteessa varmaan, tai en tiedä menet sen ohi sit vielä. Ja sit imee tän, niin sit pääsee kolme ekaa.
kohtuu hyvin. Täältä ei näytä pahaa. Tääkin on kyllä HT:llä, jos se jättää just tohon vähän hängiin. Sille, että keula tulee niinku alas tulaa, mutta takapää jää tohon. Niin. Kyllä sä olet, kyllä se on vaarallinen, vaikka se keulakin jäisi tohon. Se tota, mulla on ontto taka-akseli, semmonen. Sulake. 10 amperi sulake siellä takana. Tää on tekin erityyppinen kuin se tornarin kisa silloin. Ehkä vähän. Varmaan joutuu laittaa vähän high speed komppia lisää siihen keulaan. Mä luulen. Pari naksuu. Niillä on vahaa maailmaa. Mä päästin sitä. Tiedätkö, olisi DH-pyörä? Ei. Ja unta. DH-pyörä ja unta. Huhhuh. 1-2 viskiä. 1-2 viskiä HT tänne rinteeseen. Siis lajinhan kuuluu polkea. Tai polkeminen, kun on polkupyöräilystä kysymys. Ja mä en jotenkin pysty yhdistämään sitä nyt tähän rataan jotenkin mitenkään. Varmaan omat ajotaidot ei riitä, tai sit vaan reijän koko päässä on liian pieni. Tosi lyhyt rata. Niin lyhyt rata, kun on niinku käynyt jossain Sappeella ajamassa, niin me niinku liikuntametrejä on varmaan yhtä paljon jossain bike park -pätkässä. Mut sekään ei ole varmaan tää lajin niinku tarkoitus tehdä pitkää pätkää, vaan se, että niinku se on semmoinen karsiva ja semmoinen hullu. Et siinä on varmaan onnistuttu aika hyvin tässä radassa. Aloittelija pääsee hyvin alle 1000 euron jäykkäperäisellä niin alkuun. Et periaatteessa, jos sulla on niinku ketju paikallaan tuohon ensimmäiseen hyppyriin asti, niin sen jälkeen jarrut auki vaan, niin semmonen ohjeistus tuli joltain alan ammattilaiselta. Yllättää aika rotsi auki on taas tullut tänne. Joo, paitsi tietysti. Nyt se on kiinni. Takki on kiinni. Niin, tai en mä tiedä. Ei toi nyt näyttänyt, siis noi hynnät nyt vähän epäilyttää, kun siinä on just se, että kun hotelli jättää sen vähän hängiin. 50 silleen, että keula menee sinne ländiin ja perä jää siihen hyllylle. Toi eka nyt ei oo paha, ton varmaan se ontto taka-akseli kestää, mut se jälkimmäinen jos jää hängiin, niin sit se akseli kyllä katkee. Mut muutenhan toi on tommosti maasta pyöräily, hieno sää ja hienot maisemat ja ulkona liikkumista raittiin ilmassa. Suomen kesä parhaimmillaan ja tää on varmaan hienoin tapa nauttia siitä. Paha toi multa. Siis niinku täytyy tukea vaan tuohon niinku uusen. Ei tässä varmaan mitään sankarin kannalta rupee leikkiä. Mikä on suunnitelma tähän kohtaan? Ihan siis niinku periaatteessa jos tähän pysähtyy, niin ehtii kattoo hyvin, että mihin päin lähtee. Ihan kummoisella scrubilla sisällä. Siin tohon missä Janne niinku seisoo, niin vatit niinku siihen. Vatit? Ländi. Mut mitä shittiä, eihän tässä nyt kannata niin, tästä vaan. Sit sä et pääs sitä step downiin. Sitä ei kai niinku tarvinnut. Mennään tää lusikka lentää koko ajan. Ihan minnareen. Ehkä sillä laahaa levittää jotain. Se ei se rullaa vaan sen pyörä. Jos sillä on kans laakerimoodi. Niin, sillä on ihan loppu laaketta. Siis idea ottaisi sellaisen tavoitteen, että ei missään vaiheessa päästä jarruista irti. Mites se startti? No siis nimenomaan. Pikkasen niinku vapauttaa. Tässä on se hyvä puoli, että täällä ei ole mitään niinku pelkoa, että joku tulisi niskaan. Niin, koska yksi on radalla kerran. Niin. Näkee myös pölypillistä, missä tyypit on. Niin. Se olisi kova kuin 20 sekunnin lähtöväli tarkka lähteen perään. No kokeilemaan se selvii sitten. Se eka hyppyri pitää tuonne reikään. Väsyttää ihan sikana. Jos nukkuu treenit.
ja vaan kisavedon. Ihan skarppina. Niin kuin päättelen jälkeen yleensä. Eikö kisavedon, treenilasku ja sitten sen jälkeen... Pötköttää. Kaikki. Kaikki auki. Mikko. No. Mites tuntuu nyt... tuntuuko se tästä rapwalkista on hyötyä, että sä saat jo linjat valittua nyt vai tuntuuko se, että pitää tuossa vähän pyöräviä kokeilla? Ei tästä mun mielestä jää nyt kyllä hirveästi käteen. Sehän on sitten ihan... Sehän on tosi eri hommaa sit varmaan se pyörän kautta. Moi moi. Tietää vähän, mitä odottaa. Niin, mutta kun ei mulla ole edes teoriassa niin kuin mitään hajua, että mikä... Ei mitään tämmöstä polkua ole ikinä ajanut ennen. Sitten Makenkaan kerran. Toissa kesänä. Mutta eikö sulla ollut jo suunnitelma tähänkin? Tähän? Tuolla oli toi vuori. No suoraan vaan. Mä luulen, että mun on pakko mennä vaan tosi suoraan. Kun ei siinä pysty naulaa semmoista niinku rapeeta mutkaa oikein silleen kauhean tarkasti. Tästä vaan niinku suoraan. Ohjalaakeri kireelle vaan. Tästä. Sit vaiken ihan... Mun mielestä on ihan sama, mistä sä meet täällä. Eikö se ole? Jos sä pysyt pystyssä, niin se riittää. Vaikka tästä. Tuosta lipistä. Jotenkin sen jälkeen voi tapahtua. Sit tää keppii kiinni. Lekillä toho. Ja sit tosta vaan. Hyvän ryhdin. No joo, ihan sama. Mun mielestä on ihan turhaa niinku tää. Täällä jauhaa näistä. Sitten sä vaan päädyt kuitenkin johonkin. Tuut sitä sun linjaa, sit joku lämäri ja sit sä oot jossain niinku ihan... Sit sä oot taas ihan uudessa tilanteessa. Buffa auki koko ajan. Mites se kakkos EK? Lähetä sä katsoa sit. Sen takia kannattaa tulla tässä. Poikki rinnettä, niin se on loivempi. Niin, kun sä yrität hidastaa tuolla, niin teet yhtäkkiä sen päätöksen, että juuren yli, juuren yli. Poikki rinnettä, koska loivempi rinne. Mm. Mut ei niin nopee välttämättä. Mut kun siinä valintoja on just se, että kun en mä oo ainakaan semmonen, että jos mä tuun tuota päälinjaa, niin en mä tuu silti ihan urku auki sillä tavalla, että niinku... Sä et voita sillä. Niin kun kuulit, niin onni hyppää. Niin sen takia mä en oo samassa sarja. Niin, mut aika. Mä oon HT-luokka. Ai. Rata on kaikille sama ja aika tulee samalta radalta. Yleensä. Sä voit vertailla niitä. Niin sen takia, siihen perustuen, että vaikka mä ajaisin päälinjaa, niin en mä silti tulisi jarrut auki miljoonaa. Niin se on tosi hidasta mennä päälinjaan niin silleen töpötellä. Tää on muuten se on paljon nopeampaa mennä lyhyitä reittiä töpötellä, päälinjaa töpötellä. Tää olisi muuten myös mielenkiintoinen, että jos tuossa vuoren yli tulee ja siinä tulee joku tilanne, että sä niin kuin lähdet tästä tulee alas ilman pyörää esimerkiksi. Niin siinä on pitkä matka takas pyörälle. Mulla on se panssari niin, joku niin kuin päällä. Verkko esimerkiksi tohon väliin, niin voisi sulla ihan... Mulla on panssari ja kovat pitkät säärisoit, karhun versat ja kaikki. Kestävä kanta. Mä en oo tehnyt vielä päätöstä. Lampinee! No? Ei mitään tollas puhetta. Mutta en mä tiedä niinku huvittaa. Mä ei silleen pelota, että mulle kävis mitään, koska mä ajasin sen niin hiljaa, että siinä ei voi... Tai silloinhan yleensä tapahtuu kaikista pahimmat, mutta... Jotenkin ajas sen niin hiljaa, että siinä ei voisi käydä mitään. Mutta mä en tiedä kiinnostaaks. Jos mä voisin mennä tästä nyt ajamaan vaan, niin mä voisin käydä ajaa. Kerran pari. Mut mä en tiedä kiinnostaaks mua niin paljon, että mä niinku maksaisin 60 tästä. Sit kävisin jotenkin harjoittelemassa. Saiskohan tähän toisen kruunun duunattua jotenkin? Mites jos se reitti olisi jotenkin erilainen, niin saattaisko sun sitten tehdä mieli? Jotenkin se, että niinku... Ehkä musta on tullut jotenkin enduro-ihminen, että jotenkin pystyy ajaa niinku useampaa pätkää. Tavallaan saa niinku jotenkin enemmän irti. Mitä? Ja Endurakin sanoi, että kun näitä on näin paljon,
Mutta siinä on kuitenkin hyvä asia. Sille, miten te jaksatte ajaa tällaista? Mutta mä voin mennä kattoo teet sille pätkälle ja vähän niinku haistella, että tuleeko sellainen hyvä olo. Vaan tässä aikaa kuitenkin. Ei sitä hissilippu ole pakko ostaa. Ei ookko. Pyörä. DH-pyörä. Katsot sä siis sinne... Mä en tiedä, tästä menee varmaan joku takuu tästä rungosta. Minkälaiset fiilikset sulla on nyt tohon treenaamiseen lähtemiseen? Musta tuntuu, että me ei oikein keretä treenaa. Tosi niinku ahistaa toisaalta myös tää vaiheilu. Et äkkiä just alta pois vaiha. Ois kyllä kans kiva. Tietysti tässä kun nää tunnit kuluu ja hiki valuu ja... Mikä on se koko ajan kaukaisempi ajatus, niin kun, että menis tonne ajaa ihan oikeesti. Ku kisaa. Mites Janne tota... Minkälainen fiilis sul jäi trackwalkista? Hyvä fiilis. Ihana rata, mut tota, ei ehkä tällaiselle harrastelijalle ehkä suunnattu. Kyllä siihen niinku otetaan miehistä mittaa oikeesti. Sä lähdet ihan mielellä ajaa? No siis kyllä mua pelottaa ihan vitusti, mut kyllä mä ihan mielellään lähden ajaa. Aina mä lähden ajaa mieleen. Ajo mies. Tää on vaan paha, kun... Jäänyt toi salitreeni vähän vähemmällä viime. Ei saa tätä sotapanssaria asetua. Vähän tätä kasvuvaraa. Mulla on semmonen, että aika kylmiltää isoille niin kuin korkeille lauteille. Joo. Ja sit tää varusten määrä oli kans semmonen, että... Viimeksi jossain Ooressa tätäkin käyttänyt. 2000. 17. Sä kuitenkin lähet ihan mielellään tonne radalle, kun tossa oli vähän sellaista. Niin mä oikein, mulla ei oo mitään väliä. Mä haluisin, kun tänne asti on tullut. Mut se, et niinku muut vähän arpoo, niin onko se vaan jotain mindgamea tai vaan sit sitä, että on tyhjä vatsa ja pitäis se täyttää. Ja... Kyllä mä lähden tonne. Ihan. Ilomielinen ehkä jopa. Keilikin voisi olla niinku pahempi. Jos tästä niinku lähtökohtiin lähtee kattoo, niin... Nyt on oikea aika kokeilla tätä lajia. Mitä sitellä? Hoho! Huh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 u
oli idea, että on hyndän niinku hyppäis ennen. Ei vielä. Täällä on ihan hyvin yleisöä. Tää on sit niinku tosi hidas tää kiertoreitti. Tää on kyllä ihan huppi homma. Ei tää nyt niin helppoa oo. Siis ei tätä pysty ajaa niinku hitaasti. Missähän tässä on niinku maali? Ah, joo, nyt näkyy toi. Olet jo maalissa, ei tarvitse mennä pidemmälle. Ajoin ulos tos. Siis mä ajoin siinä off-camberissa. Mut siis ihan niinku... Ei mitään tolkkuu. Perse vaan kiinni takarenkaas koko aika. Joo. Tuo teillä varmaan tosi mukavaa. Mut ei se, siis tota, ei noit jyrkkiä voi tulla hitaasti. Joo, ja sit niinku ihan sama, vaikka jarrut lukossa, niin ei mene vaan hitaasti. Wow.
tonne. Jos sen ottaa köpötellä. Ja niin kuin sanoit, että heti startista niin jarrut pohjaa. Ei vapaata ollenkaan. Joo. Ei täällä itteensä tarvitse tappaa kuitenkaan. Joo, mä en tiedä, oliko tämä Samuli. Se ainakin tuli hissille samaan aikaan, mutta menikö se sitten taas juttelemaan jonkun... Miten Suomen johtava downhill media? Aika luovuttanut olo. Koko aika tekisi mieli tota... Tai siis nyt tuli sellainen olo, että pakko vetää heti uudestaan, niin ehkä sitten saa joku fiiliksen. Mutta kyllä mä tuon kahden vedon jälkeen oli sellainen, niin kuin, että en mä aja tätä. Tää on liian sairas. Rata on vaan liian sairas. Ei ole sellainen olo, että jos olisi joku parempi pyörä tai jotain, että olisi niin kuin helpompaa. On vaan liian sairas. The step down. Ei ole step downia, on vaan kaksi pattia, jonka yli ajetaan. Ei tarvittavaa hyötyä. Niin, ei ole step downia, moi. Moi. Ei ole mitään nokkia, on vaan semmosia niinku esteet, mitä rullataan yli tai ohitetaan. Eli monet nyt pitää olla missä? Puolen tunnin kuluttuu ylhäällä. Niin, mutta se kokous on ihan just. Kokous on nyt. Pähkinänkuoressa, treenit ajettu. Pähkinänkuores. Ei, mun mielestä aika helppo laji. Pitää tangosta kiinni ja töpöttää ja vaihtaa vaihteita. Eikä niitkään periaatteessa kolmalta. Ihan pieni tilanne tossa oli yksi. Pieni. Mitäs? Pyörä on tyyli paras minua ikinä. Jarrut on ihan sikahyvät. Superhyvät jarrut. Mitä meni? Mitä jää käteen? Jää käteen semmonen... raakuus, pyöräily raakuus. Et niinku pystyykö sitä raakuus niinku hillitsee. Nyt mennään kokeilemaan sit sitä. Isojen miesten laji. Siis mä en varmaan nähnyt niinku. Miten meni reeni? Siis rata on kyllä siisti, jos uskaltaa sajaa se isosti. Sitä linjaa, mitä kyllä sen pystyy töpöttelemään. Kaikki chicken-linjat on katsottu, mistä mennään. Mä en muista, missä se on. Se on hyvä. Millä fiiliksellä kisa? Hyvillä fiiliksellä. En mä tiedä. Mulla on ihan hyvä fiilis tosta. Ei mulla ole mitään ajalinjaa, kun mä menen. Kun ei mulla ole mitään tavoitteita mihinkään. Se on hirveä aula. Mennään. Otetaan aika ylös ja sinne jää Googleen sitten nimi muistiin. Jännittää aika paljon. Pitkä tauko. Mä en edes muista, mitä tää radalla oikein oli. Oli ehkä... Wow. Mikä nimi on 106?
Joo, mä katon, jos se on tossa. Ja se ei saanut aikaa. Oli tosi hyvä fiilis sen tokan laskun jälkeen, eli sen ekan. Tokan eli ekan. Ja nyt on ihan semmonen... Meni runi niinku vakavemmaksi. Mitä sun ensimmäisellä kisalasku kävi? No se meni mun mielestä ihan hyvin se lasku, mutta ei tullut mitään aikaan. Kaikki näytti nollaa. Ja sit sä olit päättänyt luovuttaa. Niin. Sä olit täällä... Se oli jotenkin, että mä olin sille, se oli mun mielestä hyvä lasku. Ja sit mulla tuli silleen, että se oli, että jos mä nyt lähden tonne uudelleen, niin voi sattua jotain. Laskuhumala. Mut sitten mä lähdin sinne vielä kaksi kertaa uudelleen, kun sit mä laskin niinku tavallaan se aikaa jo vaan oli niinku nolla. Okei. No sit mä lähdin ekana tohon kisaan. Se meni ihan ok. Ja sit mä ainakin olin tosi tyytyväinen siinä vaiheessa. Mutta sit mä lähdin tonne toppiin niin kun, mä menin varmistaa, että saiks mä nyt sen ajan siitä laskusta. Niin sit siellä alettiin niin kun, sit alkoi jotain, niin kun sit yläasemalla saatiin tietoa, että mä oon paikalla siellä. Elite oli lähössä. Ja sit alkoi radiopuhelimesta niin kun, alettiin käskeä, että mun pitää nyt mennä siihen niin kun, saman tien laskeen vielä kerran. Sit mä kysyin, että miksi mun pitää laskea, jos vaan yksi lasku lasketaan. Jos siellä on kuka, mut sit ilmeisesti ne ei tiennyt, että onko siellä aikaa vai ei, niin sit varmuuden vuoksi vielä yksi, koska todennäköisyys kasvaa sitten, että siellä olisi. Sitten mä laskin vielä kolmannen lasku ja se meinaskin sit mennä vähän huonommin. Mut se hengissä ollaan ja kokemusta rikkaampana. Ja samaa hintaa, yksi lasku enemmän. Mitäs Veikon kisapäivä? Ihan hyvä. Se oli tosi jännittävää se odottaminen. Aika meni hitaasti ja ei kerennyt syömään. Hyvä, jos kerkesi juomaan. Kuumaa vettä tuli vessasta. Siinä oli muuten se kahva oli väärinpäin, kun se Joo, mä kuulin sit myöhemmin. Tää siinä niinku tajunnut, kun oli kiire. Tuli joku nainen sanoi, että ei kehonnut leffaa eikä mitään. Sanoi, että se oli tosi ihana, että släpärit sen sappeen videossa. Meillähän avoimessa oli silleen, että Kaksi kisalaskua parempi aika jää voimaan. Mites sul? Mulla oli se aika ajo ja se riitti. Jos mä nyt oikein muistan. En mä niinku ottanut mitään muut laskua kuin se yhä virallisen. Sit jää hyvä mieli. Se oli hyvä lasku. Et raastavaa olla johtavan MTP-median hovi. Mikä videokuvaaja? Onko sun koko ajan semmonen olo, että onko tää matsku, niin kelpaaks tää Samulille? Oh, kun mulla ei ole minkäänlaista koulutusta laitteen käyttää. Ja mä oon sit niinku, vaan vähän niinku kokeillut. Mut aika fyysinen päivä sullakin on ollut. Ihan järkyttävä hiki, siis kun kiivennettiin, että tuota mäkeä ylös ja alas. En tiedä kuinka paljon, ainakin 4 kertaa. Niin sulla on tullut enemmän laskumetrejä kuin meillä. Niin. Ja syy tähän on. Et tarvittiin siis videokuvaaja. Ei. Niin sit mä en ilmoittautunut koko kisaa. Ajattelin, että yhteisen edun nimissä, että kun sä et saanut ketään muuta kuvaamaan, niin mä uhraan oman Alamäki-pyöräilyn urani. Lampinen, kun on Troijan hevonen, alusta asti tää oli sun suunnitelma. Mikä? Et sä et aja kisaa. Sä vaan niinku esitit koko ajan.
Onko se niinku Troijan hevonen, et... Siis Troijan hevonen, eikö Troijan... Tää on, tää on Troijan hevonen. Niin. Ja sieltä tulee sit. Sieltä tulee sisä... Sieltä se ujutetaan ensin Laajavuoreen. Niin. Sieltä tulee sisältä ihminen, joka ei aja kisaa. Niin. Tähän hyvä. Voisiko tuonne viedä joku liikennemerkin oikeesti tuonne toiseen? Älkää ajako tänne. Huomasit, kun mä lähdin vähän hakee tuplaa siinä, siinä tuota step-downissa, vikarunen. Joo. Jäi aika pahasti hyllyyn. Siinä oli, me oltiin Alangon kanssa katsoa sitä, niin sanotaan, että muutaman kerran jätti sydän myönnin väliin, kun katsoi, niin toi menee, ei mennyt. Mitäs Jannen kisapäivä kulki? Ihan piip hyvin. Hieno laji. Tosi hieno laji, tosi kiva. Tosi hyvä. Sä vedit 2 kisalaskua. Totta kai. Vaikka mulla ei ole lisenssiä, niin mulla on aikaa jo kisaa, Roni. Ai joo. Ja tota, mä paransin kisalaskulla aikaa. Vau. Kuinka paljon? 80. Aika paljon. Se on enemmän kuin 70. Se oli mun mielestä tota... Siihen mä, en mä nyt tiedä pettynyt, mutta vähän hämillään olin, koska se meni tosi paljon paremmin se toinen lasku kuin eka. Lähtien niin kuin ihan sieltä startista tuli oikea vaihde silmässä ja näin pois päin. Niin, tota... Hieno säätö. niin, tota... Mutta silti vaan 80. Viidentä, ei kun mitä se oli, 20-30 sekunnin radalla, niin keksin, että ihan... Hyvin. No mulle 45. niin, mutta siis. Siisti rata kyllä. Sekunnin hinta laskee. Sama, hinta on sama. Hinta on sama. Olis kannattanut viihtyä vähän pidempään. niin, totta, totta. Mut hei, siis mä en muista, koska mä olisin näin puhtaan DH-kisa-ajan. Mulla on 2 niinku ehjää laskua. Eiks vieläkin pääse ajamaan? Ei, hissi jo kiinni. Meni saman tien kiinni. Kiitti. Osu muuten vangoon. Ei osu, kun Simon katolla. Aha. Taas. Kysymys. Miksi te olette keskellä tietä? Tässä on tasasta. Tässä on puhdasta. Tässä ei ole huumeruiskuja. Tässä on varjoa. Shimano-teltta antaa varjoa myös. Mä tulin tähän, kun kaikki muutkin oli tässä. En mä oon ollut tossa Shimano-teltaa. Niin, no, mä luulin, kun sä kävelit tänne, että sä tulit kans tänne. Veriset ruiskut on vähän ikävä. Vähän. No, en mä halua mitenkään niinku kartella, mutta... Kartella. Mulla on koko ajan luuppaa mielessä semmonen mielikuva siitä, että et mä kämmään jotain ja sit se on mun jalkapohja. Sä et sä muuten ajat nyt? Joo, 3. Mä kävin vetää 3 runia. Mut meillä on siis, onks ne ajat julkaistu, kun meillä on virallinen... Tulosten julkaisu on vielä tota... Meteorologi / tulospalvelu. Mä kävin ottaa kuvan perinteisesti. Printatusta on myös. Näkisitkö tulokset jostain? Tästä eikö tulokset pahimpaan kuva? Nälkään. Kyllä mä sanon, että kyllä toi on aika tota... Siis, onks mun XTR-vaihtaja? Tarpe 3. Näyttää aika kuivalta itse. Onko siellä jotain tavaraa? No siis näyttää se aika kuivalta, mutta se on kyllä aika kireälläkin myös, jos se ei yhtään... Tää ei niinku pitäisi olla tällainen. Mut voiko toikin tulla siitä, että kun se on kuiva, niin se... Joo, siitä se nimenomaan niin tulee. Voiko se johtua siitä, että tää on XTR? Ei. Mut siis, jotain nyt siis jotain toi XTR on ollut mul ajossa joku 2 vuotta. Joku tota ja... paperi. On. Puolsit sä ton tota ikinä? En. Oot se paristoja niinku päälle. Mut siis he pähkinänkuores nyt niinku enduropojat. Miltä se DH-elämä on nyt niinku maistunut? Kauhea päänsärky koko ajan. Päänsärky? Joo, jotenkin ollut koko ajan niinku... Neste hukat. Ja se johtuu siis... varmaan siitä, että endurossa ei tullut joutua yhtään bissää ja... Niin, tavallaan DH sieltä juomaan 1,5. Tavallaan siistii silleen, kun tuossa koko niinku suorituksen aikana kuluu se just joku 30 kilokaloria. Niinku yhden alle. Riittää, että vetää yhden alle karkia aamulla, niin jaksaa koko päivä. Mm.
niin sit voi niinku todellakin elää ihan pellossa koko muun viikonloppu vaan. Ihan valvoa vaan aamuun asti ja nukkuu joku tunnin kaksi ja juoda vaan viskiä ja polttaa läskiä kuubalaista ja sit viivalle ja vetää. Kuninkuuslaji. Joo, ja sit vetää puolen minuutin rani, niinku yksi rani. Tänään itellä oli menossa loppuun energiat kesken, kun oli tankannut niinku 30 kilokaloria, mutta sieltä on jo yhden ekstra laskun vielä. Niin. Kuului varmaan tyyliin niinku joku 35-40 kilokaloria. Mut kyllähän tää on niinku ihan hiton nätti jotenkin. Eihän tätä voi verrata mitenkään tohon Enduro Lyfään. Ei, ei. Siis niinku kuninkuus vai mun mielestä jotenkin herrasmiespäinen laji mun mielestä. Hieno. Sääntö viira. Mut sekin on niinku hieno. Hieno, että on lisenssit niinku... ja kaikki. Se kertoo siitä, että on kuitenkin aika totista. Tai siis niin. Tässä ollaan niinku... Virallisella asialla. Lähtö. Joo, just niin. Tässä on niinku Fanduro-luokkaa tai niinku mitään ilottelu. Tässä ei mitään faneita. Eiks me nyt ollu aika Fanduros? No me oltiin, mutta ei sekään nyt niinku... Meidän piti noudattaa niitä sääntöjä. Siellä oli, tuomarit oli radan varressa katsomassa, että pysytään siimojen sisällä. Avoin ei, ei, ei ollut mitään, että toisella runilla voitaisiin vetää niinku puolet EK:sta suoraan, koska ei. Siimoista ei ole enää mitään tietoa. Ja ne tulee oikeasti ne 3000 frangin sakot niin siitä oikein. Niin. Siis hieno, erittäin hieno laji kyllä. Mä kyllä siis aidosti oikeasti tykkään. Täytyy sanoa kans niinku debutanttina, että ihan samaa mieltä. Kiitos jotenkin tästä, että mut on tuotu tänne niinku. Ja just silleen mitä mentoreita, täällä joku Tomi Lampinenkin niinku silleen niin tietää, että täällä on hyvä olla ja oppii tätä lajia niinku. Eupat sano luusse jo. Ettei tarvi olla yksin tässä tilanteessa. Se on ihan kuusi okolo. Super ihan mä herkistyn niin tästä kaikesta. Se mahtuu ruuhkaan. Pistä pesä kiinni. Jos vähän pyörästä jotain Tästä tuloksi pahimpaan nälkään tunti sitten, eli siis niinku kyllä onni Rainio voitti. Hyvä onni. 30.19. 30.19. Ei mennyt 30 rikki. Mä sanoin siellä jollekin, että kyllä 30 menee rikki kisarannassa. Mut siis tosi hieno aika. Kova. Mut mä sanoisin, että kyllä me annetaan pienet tota... Mennään nyt, onks toi nyt oikein rivillä? Anton Metsärinta, 48.88 ja kaveri kävi niinku ihan siis kokonaisuudessaan makaamassa siellä viimeisessä mutkassa. Et jos ei siinä mennyt 20 sekuntia, niin ei missään. No? Aloitetaan! Janne Soivio, 14. Numero 103. 45.18 eli 70 tai 70 parannusta. Kova. Samuli Helberi 13. 43.80. Veiko Pundon, tää on tosi hankala lukea, kun tää paperi ei oo tietysti tasainen. Tää on niinku... Toikin on tosi haite. Viimeisen päälle. Kuvaako ei semmoista kuittipaperia? Onks Veikon toinen kierros 50-35? Ei Veiko käynyt no, vetää ajanut. Toista. Ah, sä oot DNS. 38-63. Mones. No, kun tää on edelleen vähän vaikea. 7. Salli Saimovaara on jostain syystä vaihtunut avoimeen. Olet ajo naisissa. No, mut ehkä se oli, kun tota... Ei oo lisenssi. 5. Mut sitten! Mä haluaisin nyt kiinnittää huomiota siihen, että mies, joka on ollut leirissä niin kuin käytännössä tokasta kisalaskusta lähtien, näytti niin kuin isoa keskisormea silleen, että olisi ollut joku palkintojen jako. Tai mitä näitä nyt oli tuolla? Ne. Olisi saanut jotain mitalleita ja kakkukahveja ja muita. Tonttiin ei kiinnosta. Kolmas. Mikko Jääskeläinen. Ei kiinnostanut. Kova. Oho, vittu, pitäkää palkinnot. Se meni ohi. Mä en lähde. Oi vittu, toi eri on. 38.01.
Mut siis tuolla on ollut aika tiukka. 37-57 anteeksi. Koska eka kierros on ollut parempi. Niin oli joo. Kyllä. Tota, mä vedin siihen Antonin mutkaan vikalla. En ihan yhtä pahasta. Mut sä oot siis niinku, no käytännössä on sama aika ollut tokan laskun. Se olisi ollut kyllä kova. En mä osaa laskea. Se 400 huonompi. Se olisi ollut kyllä kova. Aika tiukka. Niin. Kova. Jos on kaatunut vielä. Tai jotenkin surmanut. Mut siis kolmas. Palkintoja, jossa on kuuluteltu Mikko Jääskeläistä. Ei kiinnosta. Sitä niin, siis mua on etitty täältä mäet kyllä tänään. Joo. Niin, tänään on kyllä. Joka yhteydessä ollut kateissa. Täällä ei ole kolmatta laskua ollenkaan. Niin kun niin, kato kolmas oli, niin. Se oli blankko. Niin kyllä. Kova. Ne ei kiinnostanut palkintoja joko. No kyllä se nyt kiinnosti, mutta missä vaiheessa se niinku edes... Ei ole tarpeeksi hyvin. Mä oon istunut tässä nyt varmaan joku kuusi niin ei tuntia. Ei kukaan tullut hakee. Niin. Aivan. Kyllä. Niin kuin, miten tää toimii? No niin kauan kun ne paukkuu, niin kauan on tolla. Mut siellä on ekit ja kaikki. Kova, et näet lentää ihan niinku holtittomana näet kekäleet. Aa, toi öljy roiskuu tuolta. No on, mut silti. Se on ihan siirtovalmius. Mites Jääskeläinen vertaisi niinku enduro- ja DH-elämässä tällaista niinku sunnuntai-aamu tunnelmaa? Mun mielestä näissä on aika sama sunnuntai-aamun tunnelma. Ei kun niin, joo ei ookaan. Tää tunnelma on aina iltapäivällä enduro-kisassa. Mun mielestä aika haikee. Tää on vähän semmonen niinku, se lähtö tulee nyt tästä tosi nopea. Ei henkisesti valmistaudu. Jotenkin endurossa aina se, että kun sä tuut sieltä kisoista ja sitten kuitenkaan rupee heti pakkaa ja... En mä pysty pakkaa tässä samalla puhuin. Sitten rupeet silleen vähän niinku illan suusta tekemään tätä hommaa ja kello lyö ja on jotain 7 ja illalla, että sajaa vielä 7 tuntia kotiin aamulla töihin. Silleen niin kyllä se on niinku se oikea tapa. Tää on jotenkin tämmöstä niinku kaikki tässä DH:ssa niin on kauhean mukavaa ja helppoa ja kivaa. Ja tässä aamulla syödään aamiaina ja pakataan leiri silleen niin kuin järkevää on ja näin poispäin. Niin on tässä tosi eri tunnelma. Jotenkin semmonen, kukaan ei ole niin kuin missään äärirajalla ja rikki ja hajalla ja loppuja. Mites tuossa oli puhetta jatkosta, mikä on alapelin päälaji tästä eteenpäin? En mä tiedä. Eikä tarviks meidän määrä. No joo, tavallaan. Mut en mä oo nähnyt mitään. Ei tää nyt mun mielestä ollut mitään ihan älytöntä biiffiä kuitenkaan. Kyllä, eiks alapelti on rakkauden asialla kuitenkin. Me ollaan niinku yhdistämässä täällä, ei hajottamassa. Voidaan ajaa ihan mitä me halutaan ja näin mä haluan ainakin uskoa. Vastaisuudessa.